No niin, nyt jatketaan sitten. Luku 8, ikuinen juutalainen. Ei varmaan ollut sattuma, että kaksi päivää Sarja ja Hebdon tiloissa tapahtuneen verilöylyn jälkeen terroristien ystävä Amedi Koulibaly meni Pariisissa juutalaiseen Kosher-markettiin ja tappoi 4 juutalaista ja 1 poliisin. Hänen olisi voinut valita minkä tahansa muun supermarketin tai lähimmän Poulangerian leipomon ja tappaa sattumanvaraisesti ihmisiä riippumatta heidän uskonnollisesta tai ei-uskonnollisesta taustastaan. Ei ole myöskään sattumaa, että Kööpenhaminan terroristi Omar el Hussein kuukausi Pariisin iskun jälkeen hyökkäsi ensin sananvapautta käsittelevään keskustelutilaisuuteen, jossa oli läsnä tappouhan alla elävä ruotsalainen taiteilija Lars Vilks, ja meni sen jälkeen synagogan luo ja tappoi juutalaisen sisäänkäyntiä valvovan vartijan Tan Utsanin. Oli varmasti poliittisesti hyvin perusteltua suunnata tähtäin Ranskan ja Tanskan juutalaiseen väestöön. Yhtä lailla oli poliittisesti tarkoituksenmukaista, että ranskalais-algerialainen Mohamed Merah maaliskuussa 2012 tappoi ampumalla 30-vuotiaan rabbiinin ja 3 lasta juutalaisen koulun edessä Toulousessa. Nuorin lapsista oli 3-vuotias. Ei ollut myöskään sattumaa, että ranskalais-algerialainen Mehmet Nemotsche oletettavasti matkalla kotiin Marseilleen oltuaan sotimassa islamilaisen valtion joukoissa meni Belgian juutalaisen museoon Brysselissä ja tappoi ampumalla 4 ihmistä toukokuussa 2014. Hän olisi yhtä hyvin voinut mennä vaikkapa Loureen, mikä olisi varmasti herättänyt yhtä suurta huomiota mediassa ja julkista tyrmistystä. Poliittisesti erittäin päämäärätietoisia olivat myös jihadisti Arfan Pattin ampumat laukaukset juutalaista synagogaa kohti Oslossa 2006. Norjassa syntynyt Patt, jolla on pakistanilaiset vanhemmat, olisi voinut valita esimerkiksi hindupyhätön Oslossa, vaikkapa siksi, että pakistanilaisten muslimien ja intialaisten hindujen välinen vihanpito on intensiivistä ja jatkuvaa. Mutta hindut eivät tunteneet islamin perustajaa Muhammedia, niinpä tätä uskonnollista ryhmää ei luonnollisestikaan mainita sanallakaan islamin perusteksteissä. Myös Patti valitsi islamille keskeisen poliittisen kohteen. Siksi ei myöskään yllätä, että Kööpenhaminan terroristi Omar el Hussein sai muistohetken Tanskan pääkaupungissa täyteen ahdetussa moskeijassa Islamisk Truusamfundissa. Sen jälkeen terroristia saattoi hautaan 600-700 muslimimiestä. Useimmat nuoria ja heidän joukossaan myös norjalaisia Profeettens Ummah-järjestön jäseniä. Noin 1/2 El Husseinin kannattajajoukosta oli naamioitunut. Loput seisovat haudalla häpeämättä kasvot paljaana. Tällainen tuki on osoitus pelottavasta ideologiasta kiihkoilusta, ideologisesta kiihkoilusta. Tärkeä huomio. Terroristin saama suuri tuki ei johtanut julkiseen hälyyn oletettavasti siitä yksinkertaisesta syystä, etteivät mediat halunneet sitä. Mediat toki raportoivat lyhyesti tapahtumasta unohtaakseen sitten koko asian. Pitää esittää epämiellyttävä kysymys. Mitä jos monta sataa syntyperäistä norjalaista olisi 22. heinäkuuta 2011 jälkeen jollain tavalla julkisesti osoittanut sympatiansa Anders Behring Breivikille? Olisimmeko nähneet toimittajien, poliitikkojen ja sivistyneistön reaktiota? Norjan kansalaisena voin vastata omasta puolestani, olisin huutanut kurkku suorana tyrmistykseni ja inhoni. Tasaisin väliajoin viimeksi Pariisin terroritekojen aikaan juutalaisia esikouluja ja kouluja suljettiin eri puolilla Eurooppaa terrori-iskujen pelossa. Samoin kävi Kööpenhaminassa helmikuun 14. päivän iskun jälkeen. Muissa juutalaisissa kouluissa on sisäänkäynnin luona jatkuva poliisivartiointi. Oslon synagoga ei ole mikään poikkeus. Täällä poliisi vartioi usein konepistolin kanssa rakennusta ja päiväkotiin tuotavat lapset ja vanhemmat joutuvat kulkemaan 2 luodin kestävän sulkuportin läpi. Poliisipartiot käyvät
paikalla taseisen väliajoin, ja kun uhkataso nousee, saattaa yli 10 raskaasti aseistettua poliisia vartioida aluetta. Haluan myös lyhyesti esittää pelottavan tilannekuvan Saksasta, tarkemmin sanottuna Berliinistä, jossa on maan suurin juutalaisväestö, noin 11 000 henkilöä. Kaupungin 60 juutalaista instituutiota, kuin kouluja, päiväkoteja, synagogia ja museoita, vartioi yötä päivää kaikkiaan noin 350 poliisia, eikä ainoastaan rakennusten ulkopuolella. Joissakin kouluissa ja päiväkodissa on myös seinien sisäpuolella aseistautuneita poliiseja. Kaikkein herkimmissä instituutioissa poliisit ovat varustautuneet automaattiaseen, kuten berliiniläinen sanomalehti mies ja kirjailija Rafael Seligman sanoo, tosiasiassa ei ole yhtään juutalaista instituutiota, jota ei vartioisi poliisi. Tämä huolestuttaa minua suuresti. Naapurimmassa Ranskassa tilanne on vielä Berliiniäkin paljon vakavampi. Tammikuussa 2015 terrorin jälkeen viranomaiset määräsivät 10 412 sotilasta ja poliisia vartioimaan juutalaisia laitoksia, kouluja ja synagogia koko maassa. Lisäksi satoja uniformupukuisia viranomaisia määrättiin partioimaan niin kutsutuilla korkean riskin alueilla, siis alueilla, joilla asuu paljon juutalaisia. Manner-Euroopasta raportoidaan, että juutalaislapset eivät puhu keskenään hebreaa julkisissa tiloissa ja että pojat piilottavat juutalaisen päähineensä kipan tai jättävät sen kotiin. Useista raporteista viimeisen 10 vuoden ajalta eri Euroopan maista ilmenee, että juutalaiset ovat erityisen suojaton ryhmä ja että ne, jotka heitä enimmäkseen uhkaavat, vainoavat ja jotka tekevät hyökkäyksiä heitä kohtaan, ovat muslimeja. Tuntuu siltä, että Euroopan viranomaisten on vaikea tunnustaa tätä, ainakin julkisuudessa. Ensimmäinen löytämäni tätä koskeva raportti on vuodelta 2003. Sen on allekirjoittanut EU:n rasismia ja muukalaisviha tarkkaileva virasto EUMC, joka yritti pitää raportin pois julkisuudesta. Aftonpostenin toimittaja Harald Strangelle kirjoitti silloin 112-sivuisen alustavan raportin laativat berliiniläisen yliopiston tutkijat, mutta EUMC:n johto laittoi sen sivuun, koska raportissa osoitettiin selvästi, että Euroopan juutalaisiin ja juutalaisten omaisuuteen kohdistuneiden iskujen takana ovat pääasiassa muslimimaahanmuuttajat. EU:n rasismin vastustajille tosiasiat olivat liikaa. Vähemmistö, joka itse tarvitsee yhteiskunnan suojelua, järjestää iskuja toista vähemmistöä vastaan. Mutta tämä ikävä tosiasia jätetään mieluummin mainitsematta. Ruotsin juutalaisten keskusjärjestön johtaja Leena Pössner-Körössi pyysi television keskusteluohjelmassa 19. tammikuuta tänä vuonna poliitikkoja ja medioita pelkäämättä sanomaan selkeästi, mistä päin uhka tulee, kutsumaan lapiota lapioksi. Kun äärioikeistolaiset uhkaavat meitä, ei ole mikään ongelma sanoa sitä, mutta kun kyseessä on islamistit ja eri muslimiryhmät Ruotsissa, ollaan heti hyvin peloissaan. Näiden sanojen jälkeen ohjelman vetäjälle tuli kiire kertoa, että muitakin ryhmiä kuin juutalaisia joutuu hyökkäysten kohteeksi, ja siihen lähetys loppui. Viisas ja rohkea Mona Levin, eläkeläinen entinen toimittaja ja myös näyttelijä, kutsuttiin holokaustin muistopäivänä 27. tammikuuta Norjan televisioon NRK:n vieraksi Ole Torpin vetämään keskusteluohjelmaan Aktuellt. Teemana oli lisääntyvä antisemitismi, kasvava pelko Euroopan juutalaisten keskuudessa ja yhä useampia juutalaisten muuttoaalto pois Ranskasta. Juuri Levin esitti kysymyksen siitä, miten aikuiset ihmiset voivat uskoa saavansa paremman elämän hyökkäämällä juutalaisten koululaisten kimppuun. Sitä en ymmärrä. Levin sanoi myös, että meidän on myönnettävä totuus se, että maahanmuutto on kiihdyttänyt antisemitismiä. Monilla kaukaisemmilla
kulttuureilla on perinnöllinen juutalaisviha tuliaisena matkalaukussaan. Juutalaisviha muhii tietyissä ympäristöissä ja on selvää, että jihadismi on juutalaisille yhtä suuri vaara kuin natsismi. Holokaustin muistopäivänä samassa kuussa kuin Pariisin Kosher-marketin murha, Levin oli ainoa henkilö varten otettavissa norjalaisissa tiedotusvälineissä, joka otti nimeltä mainiten esiin tämän erittäin ajankohtaisen ongelman. Torp ei tukenut häntä millään tavoin. Voi sen sanoa toisinkin, muslimilasten koulunkäyntiä varten ei Euroopassa tarvitse järjestää poliisivartioita koulun eteen. Muslimilasten ei myöskään tarvitse peitellä identiteettiään julkisessa tilassa pahoinpidellyksi tulemisen pelossa. Tietty tapahtumaketju toistuu samanlaisena läntisessä Euroopassa ja Skandinaviassa. Muhammedin motivoimat muslimit ovat aloittaneet uuden eurooppalaisen juutalaisvainon. Tämä on perimmäinen syy sille, että noin 7000 juutalaista lähti Ranskasta vuonna 2014 ja että määrän odotetaan nousevan 15 000 juutalaiseen vuonna 2015. Voin mainita tärkeän tapahtuman, joka liittyy yhteen karkotustapaan. Ranskan juutalainen Ilan Halimi, jolla oli marokkolaiset juuret, tapettiin vuonna 2006. Kyseessä on irvokkain murha, josta olen ikinä kuullut, eikä ole ihme, että se saattoi Ranskan kauhuvaltaan. Halimi kidnappattiin, pidettiin vangittuna ja häntä kidutettiin 24 päivän ajan. Lopulta hänet päästettiin vapaaksi, mutta hän kuoli kidutuksen aiheuttamiin vammoihin matkalla sairaalaan. Teon takana oli 27 jengiläistä, jotka kutsuvat itseään barbaareiksi. Kun he tulivat oikeussalin 29. huhtikuuta 2009, he huusivat Allahu Akbar. Ranskassa syntynyt 28-vuotias jenginjohtaja Fofana Youssouf virnisteli myös Halimin sukulaisille ja huusi Allahu Akbar useita kertoja. Kun tuomari kysyi häneltä, missä ja koska hän oli syntynyt, hän vastasi 13.2.2006 Sainte Genevieve des Boisissa, sama aika ja paikka, jolloin Halimi tapettiin. Monet syytetyistä myönsivät, että he olivat siepaneet Halimin ja kiduttaneet hänet kuoliaksi yhdestä ainoasta syystä. Hän oli juutalainen. Halimin murhasta tuli juutalaisten vainon kansallinen symboli. Murhan seurauksena noin 7000 juutalaisen ryhmä Ranskasta lähetti turvapaikka-anomuksen USA:n kongressille. Siinä he viittasivat Halimin murhaan ja kertovat avoimesti, keitä he pelkäsivät ja mihin uskontokuntaan nämä kuuluvat. Anomusta perusteltiin islamilaisten fundamentalistien antisemitististen iskujen lisääntymisellä, jonka takia huomattava määrä juutalaisia ei tuntenut oloaan Ranskassa enää turvalliseksi. Aika pahoja juttuja nämä kyllä on, mutta jatketaan nyt lukemista vielä jonkin aikaa. Seuraava kappale tai jakson nimi on Totuuden kieltäminen. Malmö, jossa on noin 700 juutalaista asukasta, on ollut koko läntisen maailman huomion keskipisteessä. Syynä ovat viime vuosien lisääntyneet juutalaisvainot ja väkivalta kaupungin juutalaisia kohtaan, mukaan lukien pommi-isku synagogaan vuonna 2012. Paikallisella tasolla tosiasiat kielletään. Kaupungin sosiaalidemokraattinen johtaja Ilmar Reepalu on toistuvasti tehnyt kaikkensa saadakseen huomion kääntymään pois siitä, mikä kaikkien pitäisi nähdä. Kaupungin 320 000 asukkaista yli 40% on maahanmuuttajia ja suurin osa heistä tulee islamilaisesta maailmasta. Juuri suuri muslimivähemmistö tekee juutalaisten arkielämän turvattomaksi. Tämä on tuotu esiin monissa sekä kansallisissa että kansainvälisissä reportaaseissa. Mutta poliitikot haluavat, että ilmiöstä ei puhuta, ja he ovat myös yrittäneet selittää ilmiötä pelkkänä äärioikeistolaisena ongelmana. Todellisuus hunnutetaan. Ruotsin television reportaasiohjelma päätti testata juutalaisten tilanteen Malmössä vuonna 2015.
TV-asema varusti reporterin kipalla ja Davidin tähdellä. Reporteria kuvattiin liikkumassa Malmön eri puolilla, kuten ihastuttavalla Möllevågstorgetilla kaupungin keskustassa. Reaktioita tuli välittömästi. Reporteria kutsuttiin juutalaispaskaksi ja samalla ilmoitti selkeästi, että hänen tulisi häipyä paikalta. Toinen puolestaan huusi hänelle vitun juutalainen. Tämä oli kuitenkin vasta varovaista lämmittelyä, sillä muslimien hallitsemilla alueilla Lindengenissä ja Rosengårdissa uhkailuja hyökkäykset kävivät niin vakaviksi, että TV-tiimi päätti turvallisuutensa vuoksi poistua paikalta. Erityisen ikäväksi tilanne kävi Rosengårdissa. Siellä nuoret miehet ryhtyivät fyysiseen hyökkäykseen, kun taas naiset huolehtivat kananmunasateesta parvekkeelta. Jälkeenpäin selvisi, että hyökkäyksen osallistuneet nuoret miehet olivat saaneet tekstiviestejä, joissa kerrottiin, että alueella liikkuu juutalaisia ja että heidän pitäisi ryhtyä toimiin näitä vastaan. Tässä kohtaa voidaan huomata, että 22.2015 Vårland-lehden toimittaja Alf Jössund laittoi kipan päähänsä ja kuljeskeli maahanmuuttajavaltaisessa Grönlannin kaupunginosassa Oslossa. Sjössundin mukaan hän ei kohdannut mitään ikävyyksiä. Kaksi Malmön tapauksen osallistunutta nuorta miestä suostui Ruotsin television haastattelun nimettyminä. He kertovat, että kaikessa on kysymys Palestiinan ja Israelin välisestä konfliktista. Silloin reporteri kysyi, mutta mehän liikuimme juutalaisina, ei meitä mikään liittänyt Israeliin. Mistä me olisimme voineet tietää sen? Kun ajattelemme juutalaisia, ajattelemme heti Israelia ja kaikkea sitä, mitä siellä tapahtuu. Kaikkea kidutusta ja vastaavaa, toinen poika sanoo. Toinen poika sanoi, että reporteri ja hänen tiiminsä voivat olla iloisia, että selvisivät hengissä. Mutta mehän olemme nyt Ruotsissa, reporteri sanoo kysyvästi. Hän saa vastauksen, Ruotsi ja Ruotsi. Meillä on edelleen oma syntyperämme ja heillä omansa. Voidaan siis tehdä johtopäätös, että Lähi-idän tulo Ruotsiin ei tuonut mukanaan pelkästään naisten järjestelmällistä alistamista. Ruotsin juutalaiset, jotka ovat asuneet siellä sukupolvien ajan, saavat myös kärsiä. Palestiinan ja Israelin välinen konflikti oikeuttaa yleisen juutalaisvihan ja vahvistaa sitä. Vähän samantapaista koettiin vuonna 2009, kun Ruotsi isännöi Davis Cupia Malmössä. Tunnelma ennen isäntämaa Ruotsin ja Israelin välistä kamppailua oli niin kireä, että järjestäjät päättivät pikapäätöksellä järjestää ottelun ilman yleisöä. Sekä niin sanotut antifasistit, muslimiryhmät, sosiaalidemokraatit että uusnatsit varoittivat kamppailusta stadionin ulkopuolella. Poliisi lähetti paikalle noin 1000 poliisia selvittääkseen ilmoitetusta massamielenosoituksesta, eikä siinä kaikki. Sen lisäksi, että poliisi haali käyttöönsä panssaroituja ajoneuvoja eri puolilta Ruotsia, Ruotsin poliisi katsoi ensimmäistä kertaa tarpeelliseksi pyytää apua Juutinrauman toiselta puolelta. Tanskan poliisi antoi 12 panssaroitua bussia käyttöön 7. maaliskuuta. Urheilijat lennätettiin stadionille helikopterilla samaan aikaan, kun 6000-7000 ihmistä täytti Malmön kadut ja ääriainekset kävivät poliisin kimppuun väripommeen ja ilotulittein. Ruotsalainen historian professori Christian Gerner luonnehti tilannetta Ruotsin juutalaisten pahimmaksi kriisiksi toisen maailmansodan jälkeen. Ennen mielenosoitusta piti kaupunginjohtaja puheen. Suuri osa Malmön asukkaista on kotoisin Lähi-idästä. Monilla on kasassa sukulaisia, joille on käynyt huonosti. Siksi nämä malmölaiset tuntevat olonsa turhautuneeksi ja vihaiseksi Israelin miehityksen vuoksi. Minä ymmärrän, että he ovat tympäytyneitä ja että he haluavat osoittaa mieltään. Siis mä nyt ihan itse kommentoin, että siis mitä silloin tekemistä niin kuin Malmön kanssa? Niin kuin, haloo, no mä jatkan lukemista nyt. Pariisin ja Kööpenhaminan terrori-iskujen jälkeen Tanskan juutalainen Jeppe Samuel Kooleva kommentoi synkin sanoin viimeisimpiä
kehityskulkuja. Juul ennustaa, että juutalaiset katoavat maanosastamme kokonaan. Muutaman sukupolven jälkeen kaikki uskonnolliset juutalaiset ovat poistuneet Euroopasta. Ja kun uskonnolliset juutalaiset katoavat, niin me maallistuneet menemme perässä. Uskonnolliset juutalaiset siirtyvät Israeliin. Me muut menetämme kiihtyvällä vauhdilla juutalaisen identiteetimme ja sulaudumme näkymättömiin. Ilman uskonnollisten juutalaisten läsnäoloa me maallistuneet emme nimittäin pysty mitenkään säilyttämään juutalaista identiteettiä. Sillä miten me, jotka emme usko, juhlimme Jom Kippuria tai Rosh Hashania, kun viimeinenkin rabbiini on poissa, kun synagogiemme ovet on pantu lukkoon eikä niitä enää koskaan avata. Mielessäni näen tämän hyvin selkeästi Euroopan kahden viimeisimmän Pariisin ja Kööpenhaminan terrori-iskun jälkeen, sillä mikään uskonnollinen yhteisö ei voi loputtomiin elää niin, että joutuu kasvattamaan lapsensa suojelevien konepistolien varjossa. Ja juuri tämän valitettavan todellisuuden edessä Euroopan ja Tanskan juutalaiset tänään ovat. Siksi itkin pyhäpäivänä synagogan luona, itkin sankarillisen Dan Utsanin vuoksi, joka antoi henkensä puolustaessaan seurakuntansa. Itkin sen viattomuuden vuoksi, jonka menetimme siinä Tanskassa, jolla on niin ylvät traditiot harvinaisen hyvin integroituneen juutalaisväestönsä suojelemisessa. Itkin, koska Dan Utsanin murha todellisuudessa ennakoi juutalaisen elämän loppumista Tanskassa. Itkin, koska sisimmässäni tiedän, että poliitikoillamme ei ole kykyä eikä halua löytää keinoa turvata pysyvästi juutalaisten elämää Tanskassa. Juhl viittaa näin siihen, mitä hän kutsuu poliitikkojen puuttuvaksi kyvyksi.